Niin, niin. Eihän tätä tarvinnut letkua sinne vaihtaa, kun pyöritteli nipan kiinni. Joo, tästä tuota... Pikitieltä ottaa. On niin tota... märkä keli, että tota... ei mitään asiaa tuon meille teille, vaan metsäteille. Kylläpä yöaikana on vihreäksi maisema muuttunut, kun tuota, se illalla kuuluu alkavan vettä satamaan. Joo. Ja oli se, oho. Ja ne mulle ne pihakoivut, niin melko lailla se oli tuota vihreäksi tuota. Perkeleen karahka, minne se jäi kiinni. Auennut tuota nuput melko lailla. Tätä tarvi isommin asetella, painaa kuin syntiä. Synti nämä puut ei ole kuin 12 kilometriä, kun se oli ajomatka tuohon sahaan. Toikaa noin. Aina oli ihan siinä 6-7 tukkia, mitä tuossa on. Puoli tosta tonnia. Jääkö sinne ilmaan mulla taas tuonne? Vaakariipukkeeseen, kun se venähti tuon väliin. Voi kyllä katsoa, ihan katsoa näyttää tuota lukee. Ihmismäisiä lukee. Mä elettän tästä yhden kuorman otin. Suunnilleen persevaaka sanoo, että mitä tämä pahaa. Minä ajattelin, kerrankin kun auto hiastaa tässä kun kuormaa tekemässä, vaan ei, se oli koneenmies kääntyi tuon silloin koneen tuossa pinon takana parkissa. Eihän se tavallaan auto on liian varmasti hiasta. Minä eilen tässä tukkikuormaa tein. Niin... Kyllä voi sanoa, että ihan ammattiautokuljettajistakin, niin tää minä sanon. 20% oli, jotka hiasti. Muuten surutta on. Muuten surutta ohi ja jarruttamatta. Onko se liian laijassa mulla tämä auto tässä keskemmällä tietä olla?
tai oksa puottaa tuohon tielle, niin kuin jossa kyläteillä tulee puotettua. Semmoinen vahinko, niin sanottu vahinko oksa auton viereen. Se kummasti hillitteistä vauhtia. Siinä tei sitten kuitukuorma ja tästä melko lailla parkkia irtoa näistä puista. Kauhean siivoa ja vito tie, minä olin harjaamassa tietä tuossa kärryn takana ja kuuntelin minä, että ei se paljon renkaa ääni hiljene henkilöautossa, kun se tuli keulan puolelta. Ja no minä vaan seisoin, tai lopetin se harjaamisen tuossa ja se tuli se auto tuohon, henkilöauto tuohon nupin rinnalle, niin minä puhelimen äkkiä tempasin housun taskusta ja aloin osoitin sitä autoa ja tämän mukaan kuvaa. Välittömästi jarrutti ja pysähti tuohon. Ei se maan näkki ole tuossa kamerassa, että tuo P-paikka tuohon, oliko tuossa 100 metriä. Se sinne pysähtyi ja se varmaan oli minuutin paikalla. Minä harjasin loppuun tuon tien. No sitten lähdin kävelemään tuonne autolle. Ja autolle kun saa harjattua, niin. Se näkyy kääntävästä autoa tuossa ympäri. Ja minä istuin jo autossa silloin. Mä peilistä katon, kun se käänsi sitä autoa tuolla parkkipaikalla. Lähin ajaamaan, niin se lähti ajaamaan, se ajoi jonkun puoli kilometriä perässä ja tuolla eessäpä on tuo silta sen takana ostettu. Onko tuo joku vanha P-paikka, mistä asfaltit otettu pois, niin se siinä kääntyi ja lähti pois sitten, ei se perässä tullut. Ja minä sen verran hyvin jääpi nuo rekisterinumerot mieleen, niin kahtoo sitten, kun Ruotsissa tuntuu sovellus on, millä pystyt rekisteritietoja kahtamaan. Ja sieltähän näet kaikki omistajat, tievot ja omistajatievot näkee. Ja sitten kun siellä aikansa naputteli niitä valikoita auki, niin nehän menee sitten semmoiseen sivustolle, mistä näkee sitten ihan kaikki osoitetiedot. Osoitetiedot näkyy ja ketä asuu samassa osoitteessa ja muuten kahto, niin se oli semmoinen 24-vuotias pojankossi oli. Pojankossi, että loppuuko sillä kantti sitten tulla sanomaan. Minä, että jospa se muista seuraavan kerran tiedä, vaikka se tässä työmatkaliikennettä ajaa, että se nytkin ajaa tuosta ohi ja pysähtyy. Tuo se pyörähtää varmasti auttoon päin, jos sen tuosta päästään irti. Niin, jospa se muistais tosiaan seuraavalla kerralla sitten.
vähän tärryyttele. Mä oon siinä laittoi illalla päällikkö viestiä, että etellään olivat taas autoja vailla, saa nähdä, että jaksaako lähteä. Tässä on niin paljon suunnitelmia juhannukseen asti, kun kesäkuun alussa on tuossa piitteessä. Piitteessä driftingin kisat sinne varattu jo liput ja hotelli tai kämppöön majoitus. Kaveri on tulossa tuolta, niin. No, järkennyt vappaksi ja muuta kaikki. Niin sitä, no se on oikeastaan ainut semmonen mikä vähän. Jaastaa sitten on oliko se 16 kesäkuuta, kun se oli tuota Göteborgissa, oli Metallican keikka sinne, mulla on liput. Sehän se ei haittaa, sitä on hyvä valmiiksi siellä lähempänä. Mutta se oli sen driftingin homma ja se keikan välillä oli viikko rakoon. Mennään vähän reissaamiseksi. Ja sitten on se viikko Metallican jälkeen on juhannus. Tässä mietti, minkä tässä teki. Saattaa se, että minä oon jo siellä etelässä ennen kuin minä tämän julkaisin video. Nämä meni lyhyeksi nämä puut. Kummin pääsi täällä eteenpäin. Päähän se mulla piti tarkoitus laittaa tämä. No, nyt se tulee. Pannaan toiseen reunaan, kun se ei. Kerran siellä viihdytty. Joo, sehän tuli se droneekin postissa tiistaina. Sen verran oli virtaa siinä, minä sitä kokkeilin. Mulle ei ihan se kalibrointi sattunut kohdalle siinä, se ei oikein. Pysyy se kuitenkin omalla pihalla, mutta pikkusenhan se alkoi jänskättämään, kun
yhtä äkkiä heitti tuota tottelemasta. Se vaan pörrei, kun nousi ja nousi vain ylöspäin. No, että minnehän tuo lentää, siitä se lähti lentelemään. No ei sitä tietenkään ei kahtoo vaan ne ohjeet, että miten se saadaan lentämään. Ja lenteli sillä vaan. Ei tullut luettua niin pitkälle, että mitä se tekee, kun batteri alkaa loppumaan, niin. Se vaan lähti nousemaan, se varmaan ainakin 30 metrin korkeuteen nousi jo. Ja lähti siitä liitelemään, sen naapurin pääsee lensi jo. Naapurin pää lähti lentämään. Minä ajattelin, että voi perkele, nyt se menee naapurin puolelle. Ei se sitten pysähty sinne puolen välin tonttia. Ja siitä sievästi laskeusui ja siihen pihaan. Minä ajattelin, että tämähän oli nätti. Lukkii sitten ne ohjeet uudemman kerran läpi ihan ajatuksen kanssa. Siinä oli jotenkin, että se oliko se 30 metrin päähän siitä, mistä se on tartannut, niin mulla oli joku mode siinä päällä, niin se luki, että se 30 metrin päähän siitä lähtöpaikasta sitten siirtyy. Siirtyykö virta loppuun? Mä YouTubesta löysin sitten semmoset ihan kunnon ohjeet siihen, ei se oli. Ne oli englanniksi ne ohjeet vaan. Oli jotenkin vähän semmonen, että en minä niitä ponjannut kunnolla. YouTubesta löytyi onneksi ohje sitten. Tai niinkö video, että miten se niinkö kalibroi. Se oli se kalibrointiohje, oli ihan erilainen kuin siinä YouTuben videossa. No sen verran minusta kalibrointia siinä luki sinne sivulle, että pitää niinkö se panna päälle ja kun vilikkuita valoja, niin yhden kerran pyöräyttää ympäri kellonsuuntaisesti sitä mööpeliä ja no minähän pyöräytin sen. No sitten ei ollut mitään puhetta siitä, että se pitää myös pystysuuntaan kääntää se drone ja pyörittää silloin. Se on horisontti ja mikä vertikaalinen se oli. Ne positionit piti laittaa siihen. Minä ajattelin, että ei se ollut ihmekä, että se oli vähän semmonen outo lentäjä, jos se ei tiedä se mylly, että miten pää se on ilmassa. Ja taas suhahti henkilöauto ohi. No, kovin paljon on sarkkua matka. Tuota vähän taakse. Perkele, kun oli matala tuo pinon nokka. Tänne tuota. Vittu sortuukohan se tuo pinon. Otetaanpa tuolle, jos panee. Alkaa työmatkaliikennettä olla. Koko ajan menee aaltoja.
Pyssyykö ne tuon vertaisen matkan? Tää tuosta tehdään seuraavaksi tuota. Täyttää kahtoa miten sahalla on, kun se, eilettä oli niin, sillä niin ammuttu täyttää se sahan pihaa. Kestääkö sinne ajaa enempää? Niin on nämä kyllä on onneksi kameran mittauspuita, että näistähän saapi tuota. Saapi tuota rahan pois heti kuleksimasta tänään. Ei jää pihalle seisemään. Ottaako vielä toisen tukkikorma ja sitten tuosta noita kolmimetrisiä pikkutukkeja vielä tuonne kaaliksiin sitten. Kaaliksin paluuna tuosta. Tuosta tieten. Olisiko tänne vielä ylempää ottaa? Pysyisiköhän tuolla hassa? Ai nyt ne lähtee sitä pyöriin. Olisiko tänne tuolta ylempää ottaa? Se on tuo yks kun se lähtee pyörimään, niin siitä tulee semmonen lumipalloefekti, että se tuota vaikka se näyttäisi, että se olisi kuinka hyvän näköinen tuo pinon laita, niin yksi kun se lähtee pyörimään, niin se tahtoo olla, että se pyöräyttää sieltä muitakin matkaa ja silloin se on peliin menetetty. Tähän montaa kouraa tarvitsee laittaa. Montaa kohdaa tarvii laittaa, niin on vaikka urkkii tuota ylempää. Lähtisikö nuo tuolta sillä nätisti? Nuo ei piättele kettää tuolla nuo. Keskelle, kun saas noin iso tyviset tuolla. No. Mahtais olla aika fantastinen nyt. Kato. Joo, kyllä minä nyt sen luovutan.